Liikennemäärien kasvu Suomen ja Venäjän välisellä rajalla on lisännyt raja-asemien ruuhkia. Kysymys kuuluu, miten pääsisin sujuvimmin rajan yli? Tätä varten kehitimme rajareittioppaan. Palvelu toimii näin. Syötä lähtöpaikka, määränpää, matkustusajankohta ja sitten vain hae reitti. Rajareittiopas antaa ennusteen 3 eri raja-aseman kautta kulkevien reittien kokonaismatka-ajoista ja arvioiduista rajan ylitysajoista. Hakutuloksista pääset myös suoraan reittiohjeisiin. Hakutulosten perusteella sujuvimman reitin valinta ja suunnittelu on helppoa. Rajareittioppaan kehittämiseen voi osallistua täyttämällä rajanylitystietolomakkeen. Käyttäjien rekisteröimien tapahtumien avulla parannetaan ennusteiden tarkkuutta. Sivusto sisältää myös analyysiosion, jossa tarkemmin kuvataan datan mallinnusta ja mallinnettuja ylitysaikoja valitulla raja-asemalla. Rajareittiopas käyttää Liikenneviraston julkaisemaa avointa dataa liikennevirtojen mallintamisessa. Rajareittioppaasta on luonnollisesti myös mobiiliversio tien päällä sujuvinta reittiä hakeville. Käy tutustumassa palveluun osoitteessa rajareittiopas.net.